niinkö? Mä just näin yhden kaveri, joka oli... Ai niinkö? Kasko ne harmaa karuks? Ai niinkö? Hei, Kari ja Sepon tuntien mä oon ihan varma, että ne kuljettaa mua ympäri kaupunkia nahkapuvussa. Ai niinkö? Ai jossain kaupunasussa? Ei. Ai niinkö? On ihan tässä mun omassa nahassa. Siis asti? Ei varmaa. No enää mä nyt sellaiseen suostu. Hän olisi kärsimystä kaikille osapuolille. Kotona saat olla niin nakuna kuin haluat, mutta julkisesti. No enää mä nyt sellaiseen suostu. Salla, rauhoitu. Mä lupaan pitää valittu päälle. Etkä anna niiden muutenkaan nolata sua. Me haluat taas hakea sua jostain. Kille. Mutta siitähän tulisi ikimuistoinen ilta. Mä taas haluaisin hoitoja, kaunistautumista, hyvää ruokaa. Ehkä jotain erikoista, vaikka Islannin ratsastusta. Mä taas haluan kunnon juhlimista miesporukassa. Mä en kaipaa mitään savikylpyjä. Kädet ylös.